No niin, tervetuloa mukaan Massika 61 videoiden pariin jälleen. Ja mennäänpä sitten itse peliin tosta ihan kohta. Nyt se jumittuu taas tohon. Koitetaan niin paljon. Niin, pannaan tätä videota saa tää tohon ja sitten mennään tonne ja nyt me mennään sitten Netheriin. 5. syyskuuta pelattu viimeksi ja viimeksi tehty video tästä Netherista 6. elokuuta lukee tossa ja lopussani ja tässä on Minecraft Nether 7. osa ja video numero 1122 ja mä en tiedä missä mä olen. Missä mä olen? Mä olen sellainen kauhean määrä. Joo, mitä? No joo. Tässä pääsee ylemmäksikin vielä. Mä oon tehnyt tähän alakerran. Tää on se alkuperäinen. Tästä meni aikaisemmin jostain ovet. Mä oon muuttanut tän tämmöisestä. Se on tässä. Hetkoni. Tässä oli tämmönen mäki. Tässä on tämmönen, tuolla joku rakennukset. Ahaa, tuolla on jotain. Tuolla joku rakennus tuolla noin. Niin siellä on niin joo kun tuo päin on koti. Niin onkin juu. Mitäs tää päin on? Siellä on metsää. Metsää. Mitäs tuolla on jotain maisemaa? Metsää. Vapäin en oo käynyt. Ei. Mitäs mulla on kivi tuolla? No, mitäs kivi ehkä menee kivasti? Mitäs tää voi sitten? Katsotaan noi tonne, me nyt tää mukana tarvii. No joo, tässä on hyvä, kun tässä on kiluu. Mulla on nyt tota... on mulla tikut. Tuolla on 2 ovea, 7 lasia. Lisää puita. Kiviä. Pari tuommoista. Tuosta hakku itselle. Joo, mitäs tuolla on? Ei mitään. Ai niin, mutta täällä oltiin Netheris. Meidän pitää tehdä lumipalloja. Kotia. Me ollaan muuten oikeastaan aika kaukana sieltä. Sieltä. Tää olisi voinut muuten... Jep. Kauempa näitä lunta enää ollakaan sisällä. Täällä on vähän enemmän lumipalloja. No millään mahdu näin paljon lumipalloja vielä. Joo, en tiedä. Tässä muuta. No joo. Paistaa jo. Onneksi nykyään on tehty tää valmiiksi.
nukkumaan tässä päässä. Me ei nimittäin tässä on pakko tehdä näin, koska päivä, koska tota... Täälläkin olisi lumipalloja. Me ei voi viedä näin paljon. Oi juku. Muutama lumipallo. No joo, en tiedä niin. No. Mä en oo vaan tehnyt tätä vielä. Tää on vielä tekemättä. Tää auki tää. Pyrkit pääsee tähän. Ton puolen mä oon tehnyt. Ton puolen auki. Täällä on lasit. Mun piti tehdä tähän mökki. Joku mökki mun piti tähän tehdä. Tehdä sitä vähän mökkiä. Tässä on joku mökkityömaa. Ennen kuin lähdetään pois täältä. Nyt mä muistan, että tähän piti tehdä. Mikäs iso on nyt tee? No joo, se meni liian pitkälle. Pitäisköhän tämmönen? Pitäisköhän vähän liikaa isoja. Sänkyä. No ei se varmaan vielä tuotte ovea jonnepäin. Mikäspä mun pitää tehdä tonne? Voisin edes vetää tonnekin sen kyllähän suoraan. Oi oi. Älä heitä niitä, aina se heittää ne mäkeä. Mä en tykkä siitä, kun se heittää. Toi on vaan yhden levyinen. Se on oikeastaan täysin. Yhtään sen levyempi olla. Tähän täytyy saada ovi. Koska ilman ovea mä pitäisi tosta. Noihan on kuitenkin periaatteista, mutta... Mä en tiedä oikein. Tänne noin. Eihän se periaatteessa kyllä pääse tänne, jos mä tota... Mulla ei ole sänkyä tänne. Mulla ei ole tota... Mä en tiedä, onks tässä mapissa edes tota... lampaisen. Mä en tiedä. Possuja. Mitenkään tää meni? No. Mä teen tähän keskellä nyt ensiksi tota, niin pitkälle kuin mulla on näitä. Okei, tää lähtee kyllä tonne. Mulla ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin lähtee tää kautta. Kannattaa tehdä näin se. Mennään tänne suoraan tästä vaan, en mä jaksa kiertää. Se menee tonne ihan. Tässä tuli takasin tähän. Ai. Tuli pikku probleema.
No niin, päästään nyt tästä vähän nopeammin tästä kävelemään, vaikka nyt on kalu kiveä enempää ollutkaan mukana. Nyt vaan tietysti se ongelma, että tässä on... Noi. No niin, tuosta mennään tuosta noin, tuosta lähtee tonne, niin tästä suoraan tänne vielä. Tää tulee vielä niinku... Missä se on? Mä sanon noin korkeisen tää. No joo, ei voi mitään. Ajaa niin, tänne on tehty tänne. En tiedä miksi. Mä menen kiinni. Ei se mahdu mulle. No joo, mikä se nyt on? No nythän se saatiin. Joo. No, voin mennä noitakin tietysti sinne laittaa. Se on jäljikin taas. Niin, noin vielä. Saadaan tää. Postetään vaikka tähän. Aika hyvä. Oliks mulla tää mitään kiveä täällä kotona? Tää 50 kiveä, mutta se on nekin tietysti vielä.
Joo. Joo, tota. Täytyy varttua, että se aurinko lähti. Täällä olisi hyvä saada kyllä. Mistä päin se nousee se? Puu, mistä se nousee? Mistä se puu nousee? Mä tein mitään. Kai se on missä tässä. Mä haluaisin mennä nyt eri hetkelle lumipalloja. Mites pannaks mä tää ovi? Että mä heitän vahingossa vaan noita palloja tässä pois. Mä katsomaan. Mä olisin voittu ihan oikein. Aina se jumittaa tolleen innoittaisesti. Nyt tarvin noita siemeniä. No joo, eipä ne pärjää. Pitäisi saada vähän eteenpäin tuota vielä tuota. Aika tiukalle meni. Mites kun se menee tonne, niin tossa on toi. Niin voi olla, että siihen mahtuis altais. Alle jos tekis tonne sen, niin. Voi olla kyllä kahta, mun täytyy varmaan laittaa puita. No voi mä nyt sitten noin kaks laittaa tohon. Mitä mä katson sen punaisen? Okei. Okay. No nyt onks mulla, oliks mulla kiinni, mulla on lasiot. Mielestäni lamppukin ollut. Okei. Okay. Nyt ihan meni noin. Vähän isonnetaan tätä. Ei nyt ihan mennyt tolle, että mä kävin tuossa. Tehdään tämmöinen.
Täällä on vähän isommaksi tää alue tästä. Vähän leveämpi tästä alueesta. Mä tiedän nyt sitten, että mä olin ihan tähän rappusten kohdalla. Tähän voi. Mutta jos mä menen tästä ylös, niin... Niin. Ja mitä. Oh. Mua ovee. No se siitä, hiljasta. Mennään noittoa sit tommoista. Tohon voi laittaa. No noin sitten. Voi ei. No, kyllä tästäkin tietysti päästään tänne. Siuttaa. Päästään tuonne alas sitten. Tuonne voisi kyllä oikeasti täyttää. Ei siellä olisi tuommoista aukkoa. Vähän tästäkin päästä. No niin, sen oikeastaan tänne sisäpuolelle. Katsotaan, että se valaisee täällä paljon paremmin. Tässä päästään ylös. Mulla ei nyt rappusia. On muu kaksi. Valmista. Näin. Yksi olisi täällä nolla vielä. Olisiko tuo rappusia? Suoraan. Ei, olisiko tuo rappusia? No tuo pitää alkaa käynyt täällä. Että jos täällä olisi rappusia. Täällä onko tää mitään luukus? No ei tää kyllä rappusia ollut. Ja siitä. Aikassa. Siellä ei ole mitään rappusia. Mutta jos siellä olisi ollut. Mennään katsoa, onko tää rappusia.
loppus ja puusta haluaisi tietysti tehdä. Onko tää yli? Onko täällä? On tossa rappusia. No ja sit otetaan vaikka 6 mukaan niitä. Jep. Yö. Eiköhän vaan sano, että yö tulos. No on tuolla itse sänky, ettei no niin sen vähän haittaa. Joo. Tästä ei pääse tonne vielä, kun siinä on vaan tommonen... Mä haluan laittaa tämmösen tähän. Tästä pääsee nyt tänne. Se riittää sinne mulle. Heippa. Juu, pikkusen nopee tää rappus, et kilpee. No niin, nyt ollaan teasti. Teasti. Nukutaan tossa yhden yö. Vähän kylmä on tää. No niin, mitä sitten? Mitäs täällä oli? En tiedä, tossa on tommonen lakka tohon. Okei. Joo. Videolla tehdään uusia majoja, mutta tänään mennään Netheriin. Oi oi. Heittää lumipalloja. Jep. Ainakin oli tavoite, että tänään mä en vaan ajatellut, että mä olen kaukana Netheristä. Onks tuo mitä? No joo, villaa kaksi. No, ei voi mitään. Sitten mä kuollaan, niin tiedän mihin joudutaan. Mutta niin, joku tänne käytäviin vai? Mitäs tässä oli? Siinä olisi multaa. Olisiko Netheris hyvä käyttää multaa? Joku sanoi, että mukulakiveä pitäisi käyttää Netherissä. Hakataan sitten tästä, ei kuulemma hajo. Tules. Taisi joku. Luin tuolta ohjeista, että ne mukulakivi ei hajo tules. Jos se hirviö ampuu. Joo, eihän nyt vähän kiveä tässä, kun mä aion jo tätä. Niin, tuon andesiittiä pitää ottaa sitten. Eikö tuo riittää? 44 vasta. Jep, ne 64. Joko nyt mennään Netheriin sitten. Jaikka mä olen kaukana. Tätä on hirveä matka. Mulla on tarpeeksi kaikkia tavaraa. En mä nyt varmaan lasia sinne itse vielä. Kyllä. Lasia mä kyllä toivoisin tarvita sinne. Puuta en tarvitse. Tässä on näitä työmaita. Mä otan puuta viitsi sinne vielä. Paitsi jos mä teen... Tohahan mun piti mennä. Asiakasin. Ei muista minä mitä. Mä olen menossa.
Joo. Joo, mitähän mä tekisin sitä, missä sitä luulit? Missä mun luulit on? Häh? Niin mun luulit on joutunut tunne. Ei tunne joutunut. Täällä se kuulee. Tää oli hiiltä. Siitä vaan sanoa, että mä tarvin tähän 8 hiiltä. Tää kiveä. No hyvä. Otetaan semmoista vaan sinne, jos tarvitaan kerran kiveä siellä lokeissa. Hyvä. Pannaan sitten toi tänne. Jaa. Ei siinä enempää ole sitten. No ei sun olisi tainnut sitä sieltä nostaa pois. Otetaan hakku siihen mukaan. Missä se on? Miks se on noin kaukana? Nyt paljon. Joo, en tiedä. Otetaan se siitä ylös. Sun kattoo. Tiedä, oliks mua netheris tämmöstä valmiina. En tiedä. Tätä on näin paljon. No, mikä on riitä? Mennään. Ei niin kuin mä pääsin tää kohta. Mennään katsomaan. Mitä netheri löytyy? Huhhuh, kun kylmä lähtis. Nyt tykkö mun panna tosta, mä panen tosta ihan villapaidan päälle, kun tää on kylmä. Tuun kohta. Mennään tosta vielä vähän sen eteenpäin. Mä tosta menee vähän vielä eteenpäin, mä aukasin tän oven ja mennään kattelee tuolla. Se on katella sieltä metriin porttia. No niin, nyt illapaita päälle, jos tässä vähän toimipyhempi olisi. Mennäänpä kattoo sitten, mitä siellä netherissä voisi tehdä. Ei ole käyty siellä vähän aikaa, mennään ihmettelemään. Juu. Juu.
Sinne lähettiin. No niin, täällä ollaan taas. No täällä ovi täällä on. Se on hirvi on. Tuolla, että mä kuolen tänne. Missähän? Olis mulla... Mulla ei ollut täällä. Akkua, arkkua. No laitan tän. Toi tonne. Olisiko mun mennä tota kautta? Jos mä menen vähän tonne maks. Mä kaivan vähän tonne maks. Mä en viitsi tonne päin. Mä kaivan tänne maks. Taitaa olla helpompi. Mä laitan tohon tommosen valon, niin näen tän tai. Vähän tästä tonne maks. Kuluuks nää näin kohan? Tää voi laittaa toisen. Okei. Mä en tiedä yhtään missä mä olen. Se on tuolla ylhäällä, tuolla yläpuolella se tyyppi. Mä menen sen tuolla tien tämmösen. Mitä tää on helppo hakkaa? Tää tulee pimeä. Tossa ylhäällä. Ei visi. Tää on ovelia. Mä menen täältä sisäkautta avulla. Mä ajattelin, että mä teen tämmösen käytävän. Mä en tiedä, kuinka pitkä mun täytyy... Kuinka pitkä olen mä mennyt tonne. Koska mä teen... Kuinka pitkän mä teen tästä, että mä pääsen sinne, mitkä mä haluan. Tässä on kivet, mä täytyy mennä kattoo. Olisiko, että mä menen tästä päälle. Mites periaatteessa... Mä tuonne johonkin menee. Mä ajattelin, että pääsisin tonne takaseinään. Tavoite on päästä tonne takaseinään, mikä tuolla on. Tonne. Missä ne tiet oli? Lähin tuolta. Mä en tiedä, onko mä vielä tarpeeksi kaukana.
hirviö on. Vaava tulee niskaan. Jos me mennään vielä jatkamaan tuonne päin. Mä voin nukkua täällä. Mä en joudut nukkua, kun lähtemään täältä pois. Mennään vielä tekee eteenpäin. Parempi tehdä riittävästi kuin... Tullaan takaisinpäin sitten tuolla ylempäin, kun pääsen. Okei. Olisiko tää riittävän kaukana? Se on niin kaukana, että mä siinä... En uskalla mennä ylös. Joo, me menettiin tänne eteenpäin. Mä haluan niitä herkkiä tota. Olisiko tää tarpeeksi kaukana? Niin kuin mennä ulkopuolelle. Mä en tiedä. Jäädä vaan yhdellä tavalla. Teen tähän kohtaan. Kokeillaan tässä. Vai ihan viitti. Tuosta jo tullut. Jotain tästä näkyisi olevan vielä. Ilmeisesti mä olen. Ilmeisesti tää on vielä. Tossa on toi jalve. Tossa on toi jalve. Voitais tehdä. Kuolauta ei perkele. Nyt mä kuole. Sinne meni se alue. Ei voi mitään. Se vaan ei niin nyt tämmönen. Mun pitää pitää tauko. Mä olen tää nyt. Kävi vähän huono säkä. Ei voi mitään. Kuolema tuli. Haavat tuli niskaan. Se oli laavaa. Ja se muuten menetin kaikki työkalun ja menetin ne kaikki ne kristallit, mikä vielä nyt he ne jutut ja
olen tosi kaukana. Olen täällä. Olisi pitänyt nukkua tuolla lähempänä. Mulla meni kaikki kivet ja kaikki meni. Mulla ei mitään enää. Mulla ei edes haarisko eikä mitään. Mulla on kaikki mennyt. Mulla olisi pitänyt haariskat ottaa pois, kun menen kaivamaan. Nyt mulla ei ole mitään. Mä olen ihan köyhä. Mulla meni kaikki. Mulla ei työkaluja, mulla ei kiviä, mulla ei mitään. Mennään kotiin, että jos sieltä saataisiin jotain tavaraa. Tuolla on lampaita. Sänkyjä olisi voinut tehdä sinne. Netherissä. Nyt olisi se sänky tietysti mitään. Kyllä se on Netherissäkin ilmeisesti, jos siellä olisi sänky, niin voisi olla. Mutta mä menetin kaikki. Mulla ei ole kiveä, mulla ei ole hakkuja, mulla ei ole mitään. Mutta tämmöinen. Se ei auta mitään, koska mulla ei ole tuota periaatteessa. Tässä olisi kaksi lammaa, villaa. Sitten ei tarvitse pitemmän päällä mitään auttaa. Oho, sinne meni kaikki tavarat, ne palokaton, ne miten varmaan saa takaisin. Vaikka niit herin kattomaan, mitäs mulla on tuota. Tuon tuon oveen ja tuosta, mä otan tuosta 4 tuommoista. Lainas vähän sen tuota vähäksi aikaa. Aika taas vähän. Onneksi tässä on tämmöinen rautahakku, niin mä saan aika hyvin tällä. Eikö toi riittää? Saan sen verran, että mä pääsen tekemään tähän. Pakko tehdä nyt tämän. Saadaan myös perustyökaluja tänne. Kaikki täytyy alkaa alusta. Noin. No mitä nyt oikein paljon mitään on, kun mulla ei ole mitään haariskoja. Kaikki meni. Olikohan mun haarniskat siellä? Vieläköhän siellä Netherissä olisi mitään? Tuskin siellä on näin kaukana, kun mä joudun tähän haasteen tulee, niin kyllä kaikki tuhoutuu. Mulla ei mitään siis. Mulla ei haarniskat eikä mitään. Kaikki. Mä olin kun mun haarniskat. Ai mulla oli, mutta ei oo kyllä enää. Tää mitään tarvikkeet mulla. Mä saan ainakin. Olisi pitänyt periaatteessa. Mä en tietysti mennä katsomaan mitä mä. Mä olisi pitänyt. En tiedä, tarvitsis mä sitä sänkyä nyt. Sinänsä siellä. Tää on nyt vaikka 10 tollasta. Mennään katsomaan, pystyykö siellä mitään tekemään. Vettä laittaa. Ei saa olla. No. No niin, ruokaa voisi ottaa mukaan. Koska eihän mulla ole muutakaan vaihtoehtoa. Mitä noit on? Ihan näistä tahtoinen. Tarviinko mä mitään muuta siellä nyt? Harsko ei mulle niinku.
Ei mulla haarniskoja eikä mitään. Täälläkään. No mennään katsomaan mitä siellä on. Mennään netherit takaisin, mulla ei valitettavasti nyt ollenkaan. Mulla ei ole mitään. Kaikki meni! Mä olisin halunnut niitä netherin kiviä tuoda, mutta kun nyt tuhosin. Mennään takaisin. Minä ihmettelen, mitä täällä on. Tänne mä lähin ja mä en ymmärrä mistä se laava. Miten se on just nyt tullut laavan niskaa sieltä? Ton verran täällä oli. Laitan noin tänne. Vitti. Periaatteessa näitä vitti mitä kantaa näitä on mukana, kun äsken oli kaikki mukana ja sitten mulla ei ollut. Laitan vaan perus. Noita mä en tarvilla enää, enkä oikein tota enkä totakaan. Tarvitsen yhden tommosen. No hakuks mä voin pitää. Enkä tarvi noita kalkkuja. Kaikkia tarvitsen sinne mukaan rahaa. Näin on. Siellä se päässä on. Saisikohan se vedellä, jos mulla olisi vettä. Saisinko mä laittais tosta vettä, niin sit muuttuisiko ne kiveksi vesi. Sieltä tuli laavat niskaa. Kun mä menin tonne, niin sieltä tuli laava niskaa. Mä kuolin. Mä menisin tästä kohdin. Kuinka kaukana mä olen nyt? Siinä on me tarpeeksi kaukana. Nyt on vettä heittäis niin. Pitää tuonne sitten mennä, se tulee sieltä alas. Olkoon nyt tolleen.
vähän tommonen turvaväli siinä, ettei se tule se laava, kun se nyt kerran onnistunut. Mutta jos leveä tää olisi nyt, olisi kolme. Aika nopeasti hakkaa sieltä. Voisin varmaan vielä yhden. Hei, mitä tää? Vau. Wow. Löysin tämmöstä. Tää sopii mulle. Tää sopii mulle. En kyllä tolleen. Se ei tuu niskaa täältä, kun mä kaivan tätä täältä. Tuon vois laittaa mukaan. Tuohon tommosen. Tosta noin. Mistä kohdin lähtee ylöspäin vetämään. Ja taas kiusit, mikä ylöspäin edes meni. Olisiko mun viedä näitä tavaroita? Se ei käy niin kuin äsken. Kaikki tavarat jää sinne ja kuolee. Sitten kun kuolee, niin menetän kaikki. Äsken menetin nimittäin. Kaikki meni. Ei ollut kivaa. Olisiko nyt tänne tuoda ne silloin? Mitähän noi tehdään? Mä oikeestaan... Mä haluaisin nyt roihu. Onks tuolla jotain kiviä? Ei tässä kyllä näy semmosia. Ai niin, toi muuten korottuu tolleen. Nousee ylöspäin. Tuolla on noita sikoja. En tiedä. Se on aika jännä. Aika pitkä matka mun kyllä. Tuo voi olla, että mä olen vuoren sisään silti. Täällä. Heti tuli vaava niskaan ja kuoli. Tota on aika helppo hakkaa. Tietäkää, että tää tulee kive laavaa niskaan. Voi ottaa vaikka noin valhaan. Alhana päin ei ole sama ongelma. Voi täällä on, kattokaa. Täällä on kuin luola alla. Melkein putosi. Siellä on kuin alakeita. Mennään hakemaan lasi. Pannaan tuonne lasia tuonne. Se on joku alakerta. Meinasin tippua sinne. Katoin mikä siellä on. Meillä on joku alakerta siellä alla. Tää on tuolla pari lasia. No mä otan ne kaikki. Se on ovi tehdä. No okei. Okay. No nää tänne. Ei tota kaduta. Tehdään tänne. Täytyisikö tähän tehdä joku ovi tähän matkalle, ettei tota tänne pääse ulkopuolelle tuolla. Se tulee joku. Vaikka kuinka pitkälle tuo laava tulee. Täytyisikö tehdä tähän kohtaan se ovi. Voisi tosta hakkaa. Ettei käy kalpat. Täällä on jotain tarvetta tämmöselle. Siellä on alakerta. Se on tyhjä alusta. En tiedä mitä siellä alla sitten on. Sinne meni yksi mun kvartseet, sipahti sinne.
Se on tässä alla. Täällä alla, alle päin ei pääse. Mä pitäis päästä ylöspäin. Se voisi tonne päin lähteä kyllä. Oikeesti. Mulla ei ovia enää. Voi meittää tämän lasin tämmösen. Tommosen lasin sitten. Alkaa vielä tulla. Tää on kahden väli. Nyt tuli kahden väli. Tarkoitus, kun mulla on nyt ylhäällä päin. Tosta se on toi. Tosta se on toi. No ei se varmaan mitään haittaa, jos tässä kohdataan. No niin, just siinä me tarvittiin. Mitäs nyt tää vielä? Nyt just tätä mä halusin tietää, että olis mä. Me voidaan myös ottaa tuonne. Missä se on se hervehti? Peto. Missä peto olet? Tässä meni nauta. On vielä kolme noin. Ja mä otan tänne tänne. Ylöspäin mä en voi. Se olisi tota mitä mä haluaisin tulla, mut sinne ei pääse sinne pysy. Taitaa olla laavaa tuolla päin. No just semmoista. Ehkuu toi laava. Sika, sieltä on sija, mut missä toi? Täällä päin on se. Siinä ei ole kauniin mitään. Joo, mulla on toinen. Voitko mä kävisin lisää? Noit laa. Tuohon reunan takia, mutta tonne päin. En tiedä voiko tonne mennä, jos siellä on se laava. Ei voi. Pääsen tää suojas kattelemaan. Laavat on kaiken pahoja. Pystyisikö noit millään vedellä tai millään istä? Pitäis saada sieltä alkulähde jumiin, niin sitten tulisi aika pimeä kyllä sen jälkeen. Tässä toi se hirviö saa tapettua sen. Valo, missä se on? Salkeja sinne. Otti tää päin. Mä en tiedä. Mistä näy missään? Ehkä mun pitäis ääni kuuluu, mut missä se on se, mikä pitää heittää lumipallot. Tunti 6 minuuttia mennyt. No, ei voi mitään. Täytyy mennä tonne. Mä vitsi tänne tehdä. Tää on se siellä.
pysäyttäisi varoilla. Tämä on ihan hyvä. Tällöin. Ui, mistä se toi? Mistä sä oot tänne tuon? Ui. Mistä sä tulit tänne? Mistä sä oot päässyt tänne? Etä pääse tänne. Mistä sä tulit? Mitä on tää reittiä? Miten sä siihen pääsi? Miten sä oot tänne päässyt? En ymmärrä. Onneksi sä tota et... Mitä pitäis mitään reittiä? Onko sä edes pafnannut itsessä? Voiko sä possu pafnaa? Suhun ei uskalla sattua. Se on kaikki sun. Kaikki ne kimpus. Niin. Moi. Mites sä? Pääsenkö mä sinne laatikolle? No joo, niin olet. Jännä. Ei mulla ole yhtään lasia. No, ei voi mitään. Se on lasia enemmän. Niin, moikka. Mites kuuluu, kaveri? Mä voisin vaan oikeastaan testaa sen asian. Se voi, että mä kuolen siellä. En mä voi. En mä voi, mulla ei oo niitä enää niitä lumipalloja. Mä menetin ne kaikki, kun mä kuolin. Ne kaikki lumipallot on siellä kaukaisuudessa. En mä voi, kun mulla ei oo lumipalloa. Mä vetän noi tänne. Okei. Okay. Sä saat jäädä tänne. Mä lähden. Heippa. Hei hei. Hei hei. Mulla ei ole lumipallo ja mennä ampuu siinä. Mä lähden nyt. Heippa. Pystyyköhän se tulemaan se tyyppi tänne. Kävelee tohon, niin täällä on kohta kävelee semmonen... Semmonen. Kävelee vaan siihen. Sitten se ilmestyy seuraava kerran tänne. Mä en voi. Mulla ei ole nimittäin, mulla ei ole lumipalloa. Mun piti mennä testaa sit lumipalloa, heittää sit lumipalloa, mitä tapahtuu. Ei mulla ole lumipalloa, kun mä kuolin. Kaikki lumipallot on siellä kaukana, aika ei riitä enää. 12 minuuttia aikaa, mä en millään ehdi hakea lumipalloja. Tai voihan mä ehtiä, jos mä nyt nopeasti kävisin. Mä haluaisin testaa, mitä tapahtuu. Mä jätän nää tänne. Sainko Netherin vartsia sieltä? Mä voin tulla kuolisin sitten. Mulla on ihan sama kuin mulla kuuluu. Ehdinkö mä hakee lumipallo? En tiedä. Mulla on kello on nyt 14. Tunti 9 mennyt. Mulla on 11 minuuttia aikaa hakee lumipallo. Mennä takaisin Netherin ja heittää lumipalloa sit. Nyt. Pitkä matka vaan kävellä sinne asti, missä se sitten mun reitti ylös on. No kokeillaan. Mä menen hakemaan lumipalloja. Mulla on lumipallot on hevon kaukana. 11 minuuttia aikaa. Oliks mun kello? Mulla oli kultakello, eiks ollut tässä pelissä. Sekin meni. Mä menetin kultakelloni. Siis ajatelkaa, mä menetin sen kultakellon. Mulla oli mun mielestä tässä pelissä kultakello. Sehän pyöri, mulla ei enää sitäkään. Se tuhoutui. Mulla meni kultakello. Kaikki meni, siis kaikki. Mulla ei ole mitään haarniskoja, mulla ei ole mitään, ihan sama. Mennä hakee, mulla ei ole mitään. Kaikki meni. Oppikamera on hommattava uudelleen. Menin tostahan mä menin alas. Onhan nykyään oivopolut. Vaan mulla on sen tää kirvestä, sitten mä saan hakkaa jotain vuoksi. Ja tässä vähän nopeampi reitti tässä, kun mä pääsen nyt kävelemään suoraan tästä tonne. Mun ei tarvitse paljon missään montuu syppiä. Tää on kyllä nopeampi, tää saisi olla leveämpi. Kyllä mä tän tästä jonain päivänä vielä tän teen tän tota. Tänne. Tässäkin on vähän pompittavaa.
Täytyy katsoa, että tulee päiväaikana tästä sitten, ettei tästä tästä nyt päästä aika tästä eteenpäin, onko se helpompaa, onko se mitään. Tässä oli lumipalloja. No, otan ne lumipalloja tästä. Nyt mennään itse, ho. Mennään itse. Ei kun mä ei tahdolta mennä tuohon. Eihän ainakaan tilan puutella. Katsotaan. Kyllä mä voin ehtiä, ho. Ei muut. Niin kauan siinä mennä. Tänne tulemista. 2 minuuttia. Mä täytyy laittaa ne sinne. Joku kotiin näitä tosähteen, mutta vielä näyttää, että niin paljon näitä kuin mä pystyn. Ja tää on ihan täyteen. Mä oon näin varta vasten kerännyt siihen, että mä tapaan sen. Näin pitäis kuulemma pystyä tappamaan se, oho. Sitten mun pitää nukkua jossain siellä lähempänä kotia, mutta ei taas herää tää. No niin, heippa. Mä varmaan voin lähteä saman tien. Mulla ei ole aikaa nyt jäädä tänne varjumaan. Nyt aurin laskemassa on ihan sama. Onneksi mä pääsen tästä aika nopeasti. Nyt en mä nyt mene nukkuun tohon, vaan mä menen nukkuun joku kotiin. Nyt mä oon lähempänä. Nyt en mä herättää. Heräsin jostain täältä, kaukaa. Jos mä olisin tajunnut, mä olisin silloin voinut hakea nää jo. Mä oon vaan tajunnut, että mä tarvin tämmössä edes. Ei mun kannata missään edes nukkua tässä lähistöllä, mun kannattaa nukkua lähellä kotia. Vaikka tästä tuli syöni niin tässä kohdin, tässähän mä nukuin, niin mä joudun, että mä en enää tässä nuku. Yötäni vaan mä menin tonne lähemmäs kotia. Tunti 14 minuuttia, eikö se on? 6 minuuttia aikaa päästä netheriin. Mittää näitä lumipalloja. Mä ihmettelen, miten se sen netherin se sika miakkaukko oli päässyt sinne sisään, vaikka ei se pitänyt mistään päästä. En mä ymmärrä. Onks mun kaikki varmaan? Joo. Mulla ei ole mitään haaraskaa. Mulla on kaikki rautahaaraskat mennyt. Mulla on siis kaikki. Kultakellot. Onko mulla tää kultaa? 10 kultaa. Hyvä. Mä haluan tehdä uuden kultakellon. Jee, mä pystyn tekemään uuden kultakellon, koska mulla on 10 kultaa. Okei. Siinä mitään. Aurinko laskemassa. Nukkuiskohan tossa, sitten mä kuolen mä erään tohon. Laitan tänne osan, mä vittin nyt kaikkia sinne vielä, kun ja niin paljon tilaa, kun ei siellä ole laatikossa tilaa siellä. Siellä on pieni laatikko, niin se olisi isompi laatikko, siellä on yksi laatikko vaan. Niin voi mahtua sinne millään, mutta laitan tästä osan tänne. Ja saa odottaa täällä. Otan tästä aina, kun mä menen sinne. Täyden näytät sitten. Tästä täytyy tehdä toinen laatikko, tuon lumipallolaatikko. Aina kun tuo tänne.
se on joskus kauan vielä, kun mä sieltä ja näe tämän verran. Eikä nää riitä sinne. Sitten mä huomaan, että eihän nää riitä mihinkään. No, otetaan vielä. Otetaan niitä vielä, kun ne ei voi mahdu kuin 16 kerran. No, eikä toi riitä. Tuo, no aina sieltä yksi. Tuon verran otetaan. Mä niin nukkua pitää, että sitten jos me kuollaan, niin herätään tässä sitten. Kun mehän varmaan kuollaan. Massikka ui vaavassa. No niin, nyt mennään. Mitäs nyt enää? Nyt alkaa tuntua niin rutiinit tää tänne meneminen jo. Juu. Ja se ottaa vielä. Se ottaa vielä. No ihan. Mitä sä kävelet? Mä otan tonkiin pois, jos mä en tarvi sitä. Mulla ei muuten se kilpikin, mikä mulla oli. Tarvis mä totakaan. Tarvis mä tässä miakkaakaan. Kyllä. Voisin ton miakan. Mä en koskaan käytä sitä. Mä tarvin noitakaan oikeestaan. Nyt soittuu. Mä haluan tehtää lumipalloja. Joo, milläs tää tapahtuu? Kuulla. Luultavasti. Joo, tolleen siis. Hei, missä sä olet? Missä se on se herra? Vihollinen. Nyt mä oon kuolla, kun mä en tiedä missä se on. Sattuu tuonne alas. Missä se vihollinen on? Miten mä pitäis ampua? Tää yöhän jossain. Missä se peto on se inisiä? Missä se inisiä olet? Täällä. Missä sitä? Se jatkuu tonne. Huhhuh. Tuo olisi tota mitä mä haluaisin. Mä näy missä sitä on ensiä. Onks tää... Mä en ymmärrä tätä. Noikin taisi se varmaan saisi pois jos ne... Nyt tukkiin on loppaamaan tuolta, ettei ne pääsis virtaamaan. En ymmärrä. Pitäis mun nyt takaisin täältä. Hän nyt toisiaan. Mä voin teistä laittaa tonne yhden tohon hakuun vaikka. Ja. Moikka. Mitäs kaveri? Niin. Oot se hyvä, mukava kaveri siinä. Onneksi sun sä et mulle mitään niin kauan, kun mä en tee sulle. Tarviinko mä tota muuten toteuttaa?
se sielun puuhaa. Se on tämmössä paikka, missä se on se vihollinen. Mistä tää tulee tää? Kattokaa, tuhottiin se reitti. Näinkö laskee? Sinne se häviää olemattomiin. Miten minä ajoisin pois täältä? Se mahtava, mahtava alue laskee voimalaikaan. Sinne se vaan laskee hitaasti. Vai tuleeko se tästä sitten se toinen? Niin se varmaan tuleekin tästä. Toi laskee alaspäin, tuosta häviää. Laskeeko tää toinen alaspäin? Ei varmaan. Tää varmaan tulee tänne. Toi vaan mikä tuossa ylempänä. Tää vaan hirveyty niskaa. Ihminen kuuluu jossain. Siis vähän kuivaa siitä. Toi. Ei se kokonaan tästä laske kyllä. Ihminen kuuluu. Mulla ei vaan aikaa enää. No, ei voi mitään. Mä menen täältä vielä jätän tänne niin paljon näitä palloja, kun näitä mahtuu tänne, ja mä menen vielä täältä pois, koska mun on pakko mennä. No mitäs sä? No ihme, kaikki pallot löytyy tänne. Mä olisin niin halunnut heittää, mutta aika ei riitä. No heippa, mä menen tästä tänne. Mä lopetan tuonne toiselle puolelle tän peli. Taisi on olla sinnekin lopettaa. Semmonen peli. Siitä. Mennään tähän lähelle. Tähän lopetetaan tuohon. No tommosen peli. No joo. Vähän meni tavarat ja vähin. Ja ei päästy vielä heittämään sit hirviä. Mut seuraavaan kerran sitten. Nyt on aika lopettaa. Tässä on tunti 24 minuuttia. Se alkaa olla liikaa aika. Minecraft Nether 7 ja video numero 1122. Ja kyllä oli erilainen peli, erikoinen peli. Kuoltiin sinne Netheriin. Ja tavarat meni. Mä yritän seuraava tässä väliajalla. Se ennen seuraavaa videoa, että Netheriä tulee sitten joskus tulevaisuudessa joulukuussa tai joskus. Sitten ennen kerää itselle ne uudet kultakellot ja tavarat, että muista taas tavarat koos. No niin, Massikka 60 kiittää nyt seurasta ja näkemiin.